Oikein hyvää viikonpäivää. Tänään mennään uuden sarjan parissa. Tämä on Mysteeri sanasota. Eli tänään meillä on vieraina, no vittu ketäs muutakaan kuin Tuomas Olli. Moro moro. Ja toi tuntui myös täysin väärältä sanoa se noin. Se on Litmanen ja Mönkkönen. No niin. Mutta tänään otetaan miehestä mittaa. Tää on vähän niinku sanasota, mutta nyt kerrotaan nopeasti, mikä tässä on jutun juoni. Roope. Tää on tosiaan kaupallisessa yhteistyössä Taktikin kanssa toteutettu video, jossa pelataan mysteerialiasta. Meillä on kolme kategoriaa. Täällä on helpoin, keskivaikea ja vaikea. Jokaisessa näissä on selitettäviä sanoja ja se, joka selittää parhaiten, saa eniten pisteet. Näin on. Helpoimmasta aloitetaan. Ensimmäinen kierros kestää siis 30 sekuntia, joten se on aika speedrun. Annetaan heidän aloittaa. 30 sekkaa. Uno, dos, tres. Sä et saa olla jossain paikassa, niin sit sä oot niinku, kun sä oot siellä, mutta sä et saa olla siellä. Jos sä oot... Ilman lupaa. Joo, eli sä oot toisin luvatta. Se on just oikea sana. Vähän eri sanamuoto. Ilmanen. Ei kun siis se on just mitä? Se. Jos sä oot Suomessa ilman passia, niin sä oot silloin maassa... Luvatta. Niin, mutta vähän eri lopetus siellä. Se alku oli oikein. Sinä olet... Luvaton. Yes, just se. Joo, luvaton. Okay. Sitten... Aika menikin siinä. Valtavat pisteet tästä pääkierroksesta. Saitteko te sen ekan kuitenkin? Saatiin ekan. Luvaton. Luvaton oli ensimmäinen. Luvaton oleskelija. Itto, mä olisin saanut nämä seuraavat kyllä. Täällä olisi ollut tiedustelu sekä salainen. Mutta tää kertoo tämän meiningin. Mut hei, ruosteet pois putkesta. Seuraavaksi meillä on myös 30 sekuntia aikaa. Meillä on nämä kolme sanaa, eli luvaton, tiedustelu ja salainen. Meidän pitää keksiä 30 sekunnissa, mitä se tarkoittaa. Mikä on se mysteerisana? Kyllä. Ja siitä saa 3 pistettä. 30 sekuntia aikaa. Ei minkäännäköistä luottoa kyllä. Homma lähtee käyntiin nyt. Luvaton, tiedustelu ja salainen. Mulla tulee mieleen heti joku agentti. Agentti on kyllä ihan hyvä. Mites joku, tiedätkö, vakoilu? Agentti on ihan hyvä. Mennään agentti. Lyökää nyt joku lukku. Mennään agentti. Vai vakoilu? Mene jo. Kopes. Agentti. No agentti. Aika ohi. Eli mikä on agentti. Final answer? Agentti. Final answer on agentti. Agentti. Mut on luvaton vähän sus. Jep. Oikea vastaus. Vakoilu. Se on ollut se vakoilu. Se on ollut se. Siis oliko se vakoilu? Joo, vakoilu oli oikein sana. Ettekö te hakenut vakojaa vai vakoilua? Mä sanoin vakoilu. Okei. Fair enough, God. Ja me ei keretty heittää KPS. Ai. No yksi piste. Hei, yksi piste. Pistettiin auki. Hyvä kemia tällä joukkueella. Ootteko te valmiit, jätkä? Mä en tiedä. Me ollaan kyllä ihan hyvin. Aika alkaa nyt. No tää on juusto. Ei, kun tää hengittää, tää kävelee ja... Ihminen. No ei se oo. Ei se välttämättä. Eläin. Joo, se on se. Noniin. Tää on tavallaan, että silloin kun oli tää virus, niin sulle annettiin... Maski. Piikki. Joo, mutta tavallaan ampiaisellakin on tämmönen. Piikki. Ei, meulla. Se on erilainen. Se on siis piikki, mutta se on eri nimet. Mitä sä et ymmärrä? Se on niinku, tiedätkö... Joo. Aika! Hyvin meni, jätkät. Miten tää meni näin nopeasti? Ei, hyvin meni. Teillä oli kyllä vähän, enemmän aikaa. Tämä oli ihan hirveä suorittamista. Se oli pistin. Pistin? Mitä te vittu myrkytätte? Mikä teillä ei ollut pistin mielessä? No, mutta sä olis voinut laittaa, että laitoin pistin imperfect. Mulla oli 30 sekuntia. Mutta meillä on 30 sekuntia aikaa. Sanoista eläin, pistin, panssari. Ja aika alkaa nyt. Eläin, pistin, panssari. Tämä on paha. Millä eläimellä on panssari? Tai semmonen kilpikonna. Ei se pistä ketään. Mikä pistää, jolla on panssari? Joku eläin, jolla on panssari, joka pistää. Voiko se olla dinosaurus? Hei, se voi olla dinosaurus. Voiko se olla dinosaurus? Mutta kun ei nekään pistä, ne puree. Siinä on kaksi dinosauria, mikä juttu. Hei, me loppu ihan just aika. Saatamme mua stressaa. Miten tässä stressaa niin pitu? Tässä on vittu oikeesta. Se on ihan dinosaurus. Dinosaurus. Haettava kaukaa. Eläin, kilpi, pistin. Jaakko pistin. Mitä se Jaakko? Skorpioni. Onko se oikea vastaus? Mikä vittu? Skorpioni. Hyvä Jaakko! Ja normaalistihan tätä peliä pelattaisi aikaa vastaan ryhmissä, mutta tällä hetkellä me pelataan joukkueena toisiamme vastaan. Tällä on kivempaa. Aika lähtee nyt. Round two. Mikä on Renvalin paras kaveri? Tuuli. Hyvä. Tuolla roikkuu tommonen seinällä. Satsi. Mikä on peike. Satsi. Verho. Mitä materiaali se on? Kangas. Hyvä. Mitähän mä tän sanon? Sano, sano. Sanoja. Juustohöylä, juustohöylä. Ei. Se on paikkakunta. Lappi. Oi, alkaa tolla kirjaimella. Meni. Lipua. Se on lipua. Et sä edes tiedä, että semmonen paikka on olemassa. Mä koitit sanoa lapua. Sanot sä lapua. Sä huusit niin paljon päällekkäin. Mä sanoin lipua, mutta... Ei se kyllä sanonut. Okei. Okay. No mut hei, 2 pistettä talteen. Kaks pongo talteen. Tuulikangas lipua. 30 sekkaa nyt. Tuulikangas. Toi on purje. Tää purjevene. No eli tää on purjevene. Mä veikkaan, että tää on purje. Ei, kun se ei oo se lipua, koska ei. Se on sitä lilluttelu. Tää on purjevene. Tää on pakko olla. Kyllä mä tiedän. Lipua tarkoittaa sitä, että se lilluttelu.
purjevene, niin se tietää. Vastaus purjevene ja aikaa on. No aikaa on, tämä vielä vaihtaa. Okay. Voidaan chillata tässä aikaa. Oh, purjevene on meidän vastaus. Meidän vastaus on purjevene ja oikea vastaus... Ei. Purje. Ja se sanoo se. No voi nyt perse. Meillä on aikaa tässä. Aikaa on. Aikaa on. Aika alkaa nyt. Mikä tää on? No pyyhe. Lasi. Okay, lasi, ei mä varra. Mä olin jo ennakoin. Okei, okay, yes. Mikä tämä on? No tää on pöytä. Ei vaan tää, mitä tää lasi tekee tähän pöytään vasten. Tulee heijastus. Tämmönen pikkuinen. Joo, ja mitä sit, mikä se on niinku verstaa? Ja just näin. Ja oh. Mitä jos on niinku kaverilla on joku, mut sitten... Mulla on joku mun, miten mä selitän tämän, voi herra jumala. Meillä on kaksi ongelmia. Niin, mulla on vitusti nyt ongelmia. Niin, kaverilla. Tää on liian helppo tää juttu. Vittu. Aika. Mä tsokkeisin ihan vitun pahasti. Sulla ja kaverilla on tätä. En mä halua sanoa tätä edes, kun tää on niin helppo. Tää sana on oma. Oma. No, no toi vaikee se. On se aika vaikee. Tämä on minun. No vittu ei kertonut. Sanat oli lasi, heijastaa ja oma. 3, 2, 1. Lasi heijastaa oma. Tuo oma häiritsee. Lasi heijastaa, mitä se heijastaa? Oma. Tarkoittaisiko se, että... Tässä on rajallinen aika. Niin on. Ja mä mietin, mutta mulle ei tuu mitään. Nyt sä näytät pääsiltin osaavuksella. Oma lasi heijastaa. Peilikuva. Hetkinen. Me vastataan. Wow. Me vastataan muuten peili. Aika on loppu. Se oli just hyvä. Me vastataan, toi oli niin upea. Peili! Oh! Miten me lisätään näitä lisäsanoja sinne taas? Oh, no mutta kun peilikuva oh. On niinku oma. Tuo oli oikeesti oli kova. Annetaan pienet tuolla. Annetaan. Hyvä Olli. Kiitos. Ai on kyllä taitava. Hattu päästä. Jaakko näyttää semmosilta, jotka on laittanut mailiin nyt, että voiko teille tulla tettiin. Ja kukaan ei tiedä, miltä Jaakko tällä hetkellä näyttää. Tapaterolla tältä. Aivan loistava juttu. Kolmas kierros lähtee tästä. Tota, koira on tämmönen. Eläin. Yeah. Ja sitten koiria asuu tämmöisellä paikalla. No, vaikka lehmiä ja kanoja. Ja, kyllä. Ja sitten kun sulla on ihan sairaan paljon pätäkkää tullut YouTubeen esimerkiksi kartano. Tämän mainoksen avulla. Vähän eri termi kartanolla. Se on semmoinen, mikä huvilla. Sanot Espanjasta. Villa. Yes, ja se on wow. Villa. God damn. Aikaakin jäi. Se oli hieno. Mikä se toka oli? Mun meni ihan ohi. Maatila. Oletko käynyt maatilalla? No vittu, olin kuvaamassa ohjelman saatana. Oli 3 viikkoa olin maatilalla. Mutta oli hauska, kun sä sanoit, että jos sit kun tubesta tulee tarpeeksi rahaa, niin Mönkkönen sanoi kartano. Se tuli heti tällä vittu. Sä aloitat sellaisilla. No pakkohan. Uusi kamera yleensä sillä. Tosta lähti. Eläin, maatila, villa. Tää on helppo. Täällä on oikeesti tyhmä ihminen, jos ei tätä ymmärrä. Okei. Okay. Niin. Tää on ihan selkeä. Mä annan sun miettiä, jos sä aloit vastata kartano, niin sä saat vastata kartano. Hei, mä en oo vittu mistään maalta. Tää on ihan vitun helppo. Ei nyt vittu lypsää niitä kanoja. Tää on ihan... Mitä? No vastaa lammas. Joo, te vastaatte lammas. Eläin, maatila, villa. Mäkin vastaan lammas. Vastaan lammas. Onks meidän vastaus lammas? No totta pitussa teidän vastaus on lammas. Mikä muukaan se nyt? Lammas. Yes! Mä olin onnellinen. Ei vittu. Ja aika alkaa. No tää on silleen, että sä voit tän sulkea tai... Ovi. Yes. Ei, vaan siis se, sä voit niinku oven sulkea tai joo, sä voit ja avata. No niin. Ja sitten, jos joku hyökkää tänne. Puolustetaan. Mutta sä voit mennä myös piiloon. Sä voit mennä tavallaan puun alle piiloon ja tehdä näin. Niin suojaudun. Joo, mutta se on yleisesti. Suojautua. Kyllä! Ja tää on tota, mukissa helvetisti tossa. Vettä. Ja, no mikä vesi. Vesi! Kyllä! Niin, hyvä. Yes! Yes! Come on! Ja aika valuu ja se on siinä. Aika kova! Meidän sanat avata, suojautua, vesi. Boom. Voiko tää olla niinku submarine? Avata, suojautua, vesi. Submarine. Submarine. Eli tää liittyy veteen. Joo, joo. Sit sä voit jotain avata. Avata eli... ja sä voit suojautua. Toike on kyllä miten oikealla, tässä on ihan järkeä. Putken avaus. LVI-asentaja. Putken avaus. 3, 2, 1 ja aika! Putki avaaja. Okei, putki avaaja. Ai Mr. Muskli. Mikä teidän vastaus on? Mikä se putki? Kyllä mä nyt annan sulle näköjään tähän voi ja veto vastu. Putken avaaja. Okei, Mr. Muscle. No mikä oikea vastaus? Putken avaaja. Kato se sieltä. Sateen varjo. Come on. Totta kai. Come on, please. Avata suojautua. Okei, okay, todella. Putken avaaja. No. Mr. Muscle. Käyn kelloa, veli. Ei mies vaan. Nainen. Joo, ja noita akka tekee tällaisen... Liemen. Hopikirikiri! Loitsu. Oikein, ja sit se myös lentää semmosella... Semmosella harjalla. Eli, mikä se on? Semmonen multa. Hyvä, oikein. Sait kaikki oikein. Okei, okay, wow! Tässähän kävi jätkät semmonen homma, että kun mä selitin tätä loitsua, niin mä sanoin, että noita akka tekee tällaisen. Niin. Ja sit täällä on nainen, loitsu ja luuta. Taidotaanko me 30 sekkaa sen vastaan noita akka? Mut mitä jos on noita? Aika lähe. Onko se noita akka vai noita? 30 sekkaa spekuloida, onko se noita akka vai noita? Niin, jos on nainen, loitsu, luuta, se on niinku... Noita ukko. Ei se ukko kyllä ole. Toi ihan typerä juttu.
Niin. Nää on meille ihan ilmaisia. Missä nyt angstaat siis? Ei kun mä vaan chillaan tässä näin. Ootan teidän vastausta. No me vastataan noita. Noita. Come on. Ja 6 pistettä. Taas 6 pongoa. Ei mitään ongelmaa. Ottaen tässä kohtaa huomioon, että viimeisellä kierroksella on siis mahdollisuus saada 12 pistettä. Oho. Nyt meidän pitää Litmanen saada 6. Selvä. Aika. Alkaa nyt. Mönkkönen tekee tätä. Vetää. Nalkut. Eiku siis... Kalututtaa. Ei, pitää. Remontoi. Tehdään. Älä aina rakenna. Joo. Ja sitten verbi. Rakentaa. Joo. Ja sitten tämmönen vehe, millä näet. Porakone. Joo, mutta pelkästään se yksi sana siinä. Kone. Joo, ja sitten mä laitan 2 asiaa toisiinsa, niin mitä mä teen? Liimaat. Ei, mä laitan ne kiinni vaan yleisesti näin. Ei luoja. Ei, kun kiinni... Puoli Suomea, Joona, tällä hetkellä siis. Puoli Suomea on sille, että ei vittu mikään äijä. Kiinnittää. Joo. No olit se kyllä vähän, kyllä mä olin vähän hakusessa onkaan ite. Mä mietin, että taulu voisi olla ollut hyvä esimerkki. 2 asiaa laitan toisiinsa, niin taulu sulle tuli mieleen. Aika alkaa nyt. Rakentaa pora ja kiinnittää. Talo. Kiinnitä talo mihin maahan? No, sijoilleen. Rakentaa poraa, kiinnittää. Poraa. Tossakin on miljoona eri vaihtoehtoja. Niin, tää voi olla mitä vaan. Ei vittu. Hei, aika loppu mulle. Ei, joo, olisiko tää jotain vastausta? Miten te jäätte nyt noin luille koko ajan? Kyllähän toi nyt on ihan selkeä. Saanko mä sanoa? Sano. Työkalu. Okei. Ruuvi. Oi. Yritys hyvä, mut -3. Te saatte vittu eläin maatila villa. Meillä tulee rakentaa pora. Me saadaan myös noita loitsia luuta. Niin. Se oli kyllä vaikea. Ensimmäinen kierros meni hienosti. Tällä hetkellä tilanne on se, että teillä on 15 pistettä ja meillä on 8. Meillä ei ole mitään ongelmaa. Ei mitään ongelmaa. Seuraava kierros on medium vaikeustaso. On minuutti aikaa luetella sanat ja minuutti aikaa miettiä mysteeri. Selitettäviä sanoja on 6. 6 sanasta 3 sanaa on niitä, mistä pitää tää mysteerisana keksiä. Eli täällä on nyt virta, sijainti, niin niistä toinen on oikea vastaus. Tonttuu. Kun sä meet kakille, niin sitten sun täytyy ottaa sun pylly puhtaaksi. Pyyhkiä. Yes. Kun sä haluat vaikka 1 ja sit sä haluatkin toisen ja sit sä haluat 3, niin mitä se on semmoista kivaa? Leikittelyä. Silleen, että otat ekaksi tän ja sit sä otat sen toisen ja sit sä otat taas sen toisen. Perseilyä. Autossa on tämmönen, jos on manuaali, niin se on... Vaihdekeppi, niin, eli vaihtelua. Vaihtelu. Sitten sä tykkäät syödä kesällä lipittää tätä sille. Jäätelö. Jep, se on se. Sitten näistä sä meet ihan tripil. Lentokone. Eiku tripil. Sä syöt näitä. Syöt 1 semmosen punaisen, missä on semmosia valkoisia täpliä, niin saat ihan tripeä. Oho, toi sieni. Just se. On semmonen sukunimi ja jääkiekkoilija veljekset. Galle. Jääkiekkoilija veljekset. Jääkiekko. Vanha legenda, lopettanut perkele molemmat jo. Pelannut maajoukkueessa. Se on puu. Venä. Kuuu veljekset. Ja sitten kun mulla menee hermot, jos sä tajuu jotain, niin mun täytyy vähän niin kuin näyttää sulle, mitä sä tehdään, niin mitä mä teen? Vittuilet. Silleen, tiedät sä. Esimerkki. Koulussa. Ja sä niinku sillä tiedät, sä selität. No, vittu, lopettaa! Aika meni. Paljon tuli? Kaveri veti huurua. Tuliko 4? 5. Kuitenkin. Mut nyt toi on vaikea. Teillä on minuutti aikaa saada noista 6 sanasta mietittyä 3 avainsanaa ja niistä muodostaa mysteeri. Ei tuu onnistu, olkaa hyvä. Pyyhkiä, vaihtelu, jäätelö, sieni, koivu, opettaa. Pyyhkiä. Vaihtelu, sieni, koivu. Vaihtelu, jäätelö, opettaa. Tämä kuulostaa. Venaa. Jäätelö on valunut ja sitten joku opettaa pyyhkimään. Niin, olisiko se vauva? Mä mietin kanssa, että vau... Äiti. Vanhemmuus. Mamma. Onko se vanhempi? Ei. Olisiko tää niinku vanhemmuus? Tai sitten uusia äiti. Superbränikkä. Supermamma. Lastenvahti. Aika loppu. Vastaus. Niin. Oksentakaa nyt. Sano vaan. Vanhemmuus. Mistä vittu? Jep, niin on. Mitä sä olisit sanonut? Ei, mä olisin sanonut äiti. Mutta... No otetaan äiti. Äiti. Joo. Mistä sanoista te muodostitte äidin? Pyyhkiä, jäätelö, opettaa. Se pyyhkii vauvan suusta jäätelöä, niin se opettaa sitä vauvaa pyyhkimään. Eiku hyvä mä. Vittu. Eiku, niin. Oikein vastaus. Ei oo äiti. Liitutaulu. Pyyhkiä sieni opettaa. Liitutaulu. Se on pyyhkiä sieni. Yes. Jos oot tällä hetkellä vielä videossa mukana, niin Koukusviipistä löytyy erinomaista sisältöä. Siellä on alkanut itse asiassa uusi sarja sekä myös laadukas kokonainen kausi Ex on the Beach -reagointeja. Käy tsekkaa, vaan 5:n 6. Mikä oli teidän niin kuin, tämän yhteisen sävelen tekijä? NPC! Se oli se tekijä. Miten sen nyt? Mä voin vastaa, koska mä oon niin hauska ja Daniel näytti hauskalta. joo. Eli mä näytän hauskalta. Sä näytät siltä, että sä oot hauska. Mm. Miten te vieläkin pystytte saada mulle kylmät väreet? Noni. Tää on maa, mistä tulee sushi. Japani. Oikein. Hei, sulla on näitä paljon. Näitä on tullut ilmiömäisen paljon lisää neljän vuoden sisään. Jäseniä. No mikä semmoisen yksittäisen ihmisen nimi voi olla? Janne! Kuka vittu? Siis silloin sun paitaa, nimmari. Fani. Joo. Joo. Hei, sushi.
Siinä on tätä. Kala, riisi. Just näin. Fuck me. Mä aloitan nyt jonkun projektin. Joo. Että projektis kestää viikko. Just näin. Viikon päästä se projekti on valmis. Näin. Mitä? Wow. Kun on korkea, niin on myös matala. On. Wow. Ja tää on myös susissa oleva juttu. Kala. Ei oo kala. Se on semmonen... Levä. Mut mikä se? Merilevä. Just näin! Come on! 6 pistettä! Wow! Terve! Kamalit! Kiitos. Teillä oli 40 sekkaa mennyt. Hei, aika hyödyksi. Mitä siellä on? Japanin riisi. Merilevä. Susi. Ja täällä on minuutti aikaa miettiä paljon. Susi. Se on susi. Se on susi. Susi. Kiitos. Ooooooh! Voinko lähteä vittuun tähän? Voinko lähteä vittuun tähän? Come on! 9 points! Kiitos! Jätkä toisti sitä sushia joka kerta. Tääkin on sushi! Tääkin on sushi! Hei hei! Tääkin on sushi! Joo, nyt tää tuli ihan suoraan lautaseen. Tää oli nyt meidän. Ai se sushi. Joo. Hyvä jätkä. Me noustiin 3 pisteen päähän. Ja Gilla nousi 5. Jep. Aika lähtee nyt. Kun on semmonen iso laiva, mikä ajaa semmosia... Kuuletuslaiva. Mitä siinä on kyydissä? Kontti. Melkein sama sana. Skippa. Joo, skippa, joo. Piip ja rangaistus. Sä teet vaikka ryöstää jotain, niin se on. Sakkorangaistus, sakko. Nyt on voi skipata. No niin, skipata vaan. Ei voida. Voidaan. Sano saatana se sana. Mulla on nenä, sit mulla on tämmöstä. Pusutauti. Ei. Mulla on... Huulet. Joo. Ja jos sä teet rikoksen... Tuomio. Vankila. Ei. Pidätys. Vena. Sisälle. Se on vähän niinku sä teet tuhmia juttuja lapsena, niin sun vanhemmat antaa sulle jonkun... Aresti. Piiskaa. Mikä se on sulle? Rangaistus. Hyvä, rangaistus. Aika. Kyllä. Voi vitsi. Meillä ei mennyt kauhean hyvin. Ei 2 pistettä. Ja teillä on minuutti aikaa miettiä se sana. Kollirikos, huulet, rangaistus, selli, musta. Olisiko no, vankila? Rikos, rangaistus, selli, niin se olisi varmaan vankila. Vankila. Sen pakko on vankila. Se on vankila. Se on pakko olla vankila. Me lyödään lukko vankila. Lyödään. Koska muuten silloin olisi kolli, huulet, musta. Saanko mä sanoa? Eikö selli ole putkas? Hei vittu, Joona, nyt ihan oikeesti. Siis sorry, mä just... Mut on siis varmaan sielläkin. Siis on varmasti myös siellä. Mikä se sun mielestä on sit vankilas? Se voi olla eri juttu. Jos toi ei oo vankila, vaan putka, niin saat meiltä 5 pistettä. Okei, siis okei. Mä annan sulle 5 pistettä meiltä. Vankila. No niin. Se safe, saatte kuitenkin 5 pongoa. Tämä. No oli tärkeä. Oli vähän aika easy. Joo. Homma lähtee käyntiin siis nyt. Okei, on valkoinen, on musta, on sun pipo on tämä väri. Harmaa. Just näin. Sitten on semmoset, mitä paukutellaan näin. Henkselit. Just näin. Oma ja hyvä. Sitten on kitara ja sitten rummut. Joo. Rumpu. Joo, just näin. Ja sitten on niinku, joku eläimet kulkee tämmöisessä. Wow. Yes. Ja sitten on niinku kaivon kansi. Yeah. Kira jähtää. Ja susi tekee tälle. Ulvoa. Näköjään Litmanenkin. Oliko se siinä? Oliko se lappu siinä? Siis hän? Ai, että meni joku 30 sekuntia. Mä meni 30 sekuntia. Okei, no niin. Ja aika alkaa nyt. Lauma, ulvoa, harmaa, susi. Se oli siinä. Tokan kierroksen jälkeen meillä on 26, teillä on 25. Ja tämän piti olla ns. Vaikeeta. Tämän piti olla vaikeeta. No, okei, se on meille, mutta ei teille. Seuraava on pitkä kierros. Kierros numero 3. Joo, tää on siis vaikein kierros. Sanoja on 9. Aikaa 1,5 minuuttia. Ja tuttuun tyylin 9 sanasta pitää löytää 3 avainsanaa. Oh my gosh. Jos sä viihdyt tämän pelin parissa, niin ei muuta kuin hei uusi mysteriali. Ja ostoskori ja Bion linkistä hankkimaan oma peli. Se näyttää täältä, jos ette mene linkkiin, vaan menette vaan äidin kanssa kaupoille. Tän näköinen. On hyvä peli. 3, 2, 1. Sille kun sä teet niinku... Lyö, ei. Mikä se on se laite? Ja, mutta se, millä sä chop, kurkkuu vai? Peitsi. Niin, ja sit se niinku... Sulla tulee haava vai? Haakaansa. Se niinku... Viiltää. Melkein, mutta se aloita sillä tän laitteen sanalla. Veistää. Yes! Wow. Hyvä! Kun sä meet juokseen niin helvetisti johonkin tonne foorumiin ja saat silleen, täällä on -50 pinnaa kaikki, niin siellä on silloin... Ei, mutta se on silloin... Alennus. Yes. Sit kun sä oot ihan niinku vetänyt itses niin kovaan känniin joku viikonloppu, niin sä oot aamulla ihan silleen... Darra, krapula, löysä, se on niinku, laiska. Sulla on vintillä tämmönen myös. Vintillä lepakko. Sä oot niinku ihan pihalla, sä oot ihan sankin. Kui, mä oon uuva sulla. Ei, kun se, mistä sä leit kuistilla. Sanoo? Ja sit se yksi, ekat 5 sanaa. Kirja. Kuisti. Yes, kuisti. Salamoija on... Ukkonen. Yes. Sitten rakentaa tämmönen Ronaldos tehtiin semmonen tosi ruma. Yes, Oi maamme Suomi on... Synnynmaa. Ei, mut se on oikeesti... Sä kirjoitat sen ja sit sä luet silleen, oi maamme Suomi, synnyin maa. Ei laulu vaan... Runo. Yes. Lätkässä tarvii tänne sun... Polvisuojat. Yes.
Ja sitten jos sä oot hyvä jätkä, niin mä oon sulle hyvä äijä. Sille, jos sä annat mulle 10, mä annan sulle 20 takaisin, mä oon rehellinen. Rahakas. Ihan sama, ohi. R. Näitä löytyy Afrikasta ja norsu. Tai en mä tiedä löytyykö se Afrikasta, niin, mutta näitä alkuperäisiä asukkaita, kenellä on tämmöset piikit ja niin, just ei. Ne. Onko yes. Afrikassa indiaani? No, en mä tiedä. Mistä niitä löytyy? Niitä löytyy Amerikasta. Mä en tiedä. Se silti, se oli hyvä. Anteeksi, Amerikasta. Paljon tuli pisteet? 5. Ei ku 8. 8, joo. 8 yksi meni ohi vaan. Kyllä. 8. Teillä on nyt 1.5 minuuttia aikaa. Niin. Keksis sieltä niin saa antaa. Alennus ei toimi mihinkään. Ei, veistää runo. Ei. Veistää. Reilu intiaani. Pitu reilu intiaani. Kuisti. Kuisti ukkonen. Joo. Kuisti ukkonen. Polvisuoja. Kuisti ukkonen reilu. Vittu. Lepakoita vintillä. Veistää patsas intiaani. Olisiko se joku semmonen superalkuperäispatsas? Joo, meillä on pyramidi. Pyramidi? Ei se ehkä ihan tarvitse. Jaakon reaktio on, että ei vittu, ei oo kyllä pyramidi. Mulla on ihan tyhjä. TikTok. Ole hiljaa! Aika! Aika. Vastaus. Meidän vastaus on. Mikä meidän vastaus on? Veistää patsas intiaani. Mistä mun tulee mieleen mammutti? Tää vittu. Tämä on se keihäs. Keihäs. Voiko se mukaan olla? No ei varmasti voi. Hei! Et sä nyt mieti ei, enempää. Joo, okay, joo, se pitäis olla jo vastaus. Aika on mennyt jo. Mikään 3 minuutin miettiminen. Sori, vastavarope. Vastavaksi keihän kärki. Keihän kärki. Eli te lisäsitte siihen. Se on tunnetusti mennyt oikein hyvin näissä, että lisätään joku juttu. Oikea vastaus. Toteemi paalu. 8 pistettä. No kiitos. Täältä kierrottu. Tää oli hyvä. Aika alkaa. Ei se vielä. No, nyt, no niin. No tää on aika hapan tämmönen hedelmä. Laitetaan drinkkeihin. Lime. Sitruuna. Joo, just näin. Välillä voi olla hyvä tämmönen tai huono. Päivä. Ei kun tää... Mielentila. Se on kyllä hyvä juttu. Sä meet vaikka dokaan ja sit sä menetät sun... Tajuna. Joo, mut sille aamuun, että mitäköhän tuli tehty? Mä vähän menen... Muistin. Joo, ja se... Muistin. Joo, joo. No tää on marja, punainen, kirpeä. Puolukka. Kyllä. Tää on kala. Ei oo kala. On. Menee vedessä, se on semmonen... Olli, onko se kala vai ei? Syö. Välillä ihmisten jalkoja. Turhaa. Hauki. Ei kun siis iso vitu. Hauki! Siis tää isompi. Alas. Ei kun ei. Hai. Hai. Tää laitetaan jalkaan aamusin. Sukka. Joo. Jee. Taivaalla oleva möllykkä, joka kuu. Paistaa. Aurinko. Jees. Hamsterit on tällaisia. Kerpiilejä. Se on eri eläin. Jyrsiä. Joo. Sulla on taulu. Sä laitat taulun tämmöseen. Joo. Kehys. Jes. Apinat syö näitä. Banaaneja. On se näin. Anna se alkaa. Come on. 9 pistettä wow. Siitä. Ja nyt 1.5 minuuttia. Tää alkaa nyt näyttää vähän pahalta. Aika käy. Sitruuna, muisti, puolukka. Hai, sukka, aurinko. Jyrsiä, kehys, banaani. Siinä on 2 eläintä. Okei, jyrsiä, aurinko, sukka. Hai, ei. Kehys, aurinko, sukka, puolukka. Puolukka, sukka, aurinko. Olisiko, ei. Miltä sitä kuulostaa? Tää on vähän villi, mutta... Sitruuna, aurinko, banaani. Keltainen. Oho. Tuo voi olla. Pidetään mieleen. Pidetään se mieleen. Muisti. Sairaus. Ei tuu muuta nyt mieleen tuosta. Siis kehys ja muisti voi tavallaan liittyä johonkin kameraan. Ei se ole se. Polaroid. Ei oo. Polaroid. Polaroid. Onko aurinko, onko se keltainen? Ei se kyllä. Mä tiedän. Jos sä oot lapsi ja sä piirrät mikä? Auringon, niin sä piirrät sen aina keltaisena. Missä se peli on? Missä se peli on? No tässä. Noni. Anna tänne. Täällä lukee tällä takaa. 12 plus vuotta. Se on keltainen. Se on pakko olla keltainen. Onko se näin? Ei tule mitään muuta mieleen. Mistä muusta? Hai, sukka, aurinko. Ei. Ei. Puolukka, hai, sukka, aurinko. Aika! Se on keltainen. Vähän villi haku, mutta sitruuna, aurinko, banaani. Keltainen. Selvä. Toi on siistiä, jos tää menee oikein. Pakko nostaa hattu. Respectable. Keltainen! Let's go! Ota siitä! 12 points. Come on. Toi oli iso. Toi oli leijä. 3 kertaa putke. Täydet pisteet. Onneksi olkaa. Ei usko. Todella kova. Meillä oli alussa oli vähän vaikeet. Keltainen. Wow. Aika kova. Ja aika lähti. Tiedät sen linnun sen mikä... Taitintti. Ei kun se mikä... Nenä tekee silleen... Tikka. Ja mitä se tekee? Tikittää. Ei kun se... Nokki. Ja sano se... Nokka. Niin ja... Nokkia. Hyvä. Just se. Joma on meidän. Koutsi, valmentaja. Eli hyvä valmentaja. Jos olet kattonut Prison Breakia, niin mikä tää on tää... Schofield. Joo, mikä se on? Vanki. Eli? Karkuri. Eli? Vankikarkuri. Eli? Ei. Rikollinen. Joo, rikollinen. Turussa on tämmönen... Linna. Hyvä. Muumipapalla. Onko? Hattu. Ei. Silinterihattu. Ei. Keppi. Vanhoilla miehillä. Ei. Toi äsken minkä sanoit? Keppi. Vanhoilla miehillä on semmonen kuin... Huono standis. Tälleen. Kävelykeppi. Hyvä, kävelykeppi. Ja Ossi Polonen on kyllä aikamoinen... Veijari.
Ei. Veikka. Olli sanoo aina tiettyjä ihmisiä. Melonen ukko. Jos ne on semmosia... Hessu. Ei, ei. Veno. Putous. No, hahma. Hyvä hahma, jep. Maatila. Joo. Ja voi olla ruis, piip, vilja, piip, pelto. Pelto. Michael Scofieldta leikattiin kaksi tämmöstä. Käsi. Varvasta. Hyvä. Varvas. Eli varvas. Huomaatte kaverit, ettei ne mitään, mutta kun katsonut Prison Break. Pittu turpa kiinni. Kun sä ajelet tuolla tälleen autolla. Ruisailet. Miksi niin, se seisoo? Niin sä meet sitten siihen, kun on ne kolme eri väriä. Niin, se meet liikennevaloihin. Just näin. Sä meet vittu liikennevaloihin. Yeah! Aika. Kaikki. 9. Mä nyt mietinkin, että miksi sä seisot äijä? Mä fiilis! Ai saa! Rauta rauhoitun pää. Toi reippaus tuonne himalta viikkoon. Rauhoitun vähän. Vittu mikä kommentaattori. Täällä on 1,5 minuuttia aika lähti nyt. Fenomeno. Vittu se on T-pannuja vastaan. Nokkia, valmentaja, rikollinen, linna, kävelykeppi, hahmo, pelto, varvas, liikenne. Tää voisi olla vastaus Michael Scofield, koska rikollinen, linna ja varvas. Eikö oiskin? Olisiko se hahmo kuitenkin? Hyvä ollut. Nokkia, kävelykeppi. Valmentaja on hahmo. Jos valmentaja on hahmo ja sit sillä on varvas. Totta kai sillä todennäköisesti on varmasti. Liikennepalot, kävelykeppi. Mutta onko se mitään jää? Mikä? No, TikTok. Aika loppuu muuten. Ihan just. Nyt tarvitaan vastausta. Nyt ja katse kattoon! Ja nyt se vastaus pöytään! Hei! Moro. Mölkkänen, mä annan sulle kaiken vastuun. Siis mä vastaan... Michael Scofield. No hyvä. Mä vastaan Michael Scofield. Wow. Toi on kyllä sairas juttu. Rikollinen, linna ja varvas. Koska Michael Scofield on rikollinen, se on linnassa, sille leikattiin kaksi varvasta pois. Ainoa mikä harmillinen juttu tässä on, että linna on slangitermi vankilalla. No voi vittua. Linnun pelätin! Hetkinen. Mistä se mitä? Tulee? Mitä? No, ei voi olla. Nokia, tää on hahmo, pelto. Aika selkeä. 9 pistettä. Ei se kyllä huonoa. Tää on viimeinen. Nyt pitää dominoida. Aika alkaa nyt. Skippi. Semmonen tosi nopea auto. Ferrari. Mutta yleinen termi näille. Urheiluauto. Just näin. Ja sitten, aikaisemmin puhuttiin, että sulla... Hei! Sanoit auto. Nopea auto. Aikaisemmin sanoit, että sua ei ole näkynyt nämä jalassa. Luistimet. Yes. Vittu, tääkin on skippi. Sormessa. Sormessa. Just näin. Ennen aikaa oli hirveän paljon tämmösiä niinku ihmisiä, jotka johti kansaa. Ne on presidentti. Ei vaan, ei ollut vittu presidenttejä vielä ennen silloin. Ennen aikaa. Ne oli semmosia johtaja. Erilainen termi sille niinku vittutaa vaikea. Skippaa. Ennen vaan. Siis tää on hallitsija. Joo! Ja sitten mä menen tuonne mokkamasterille ja nää keität siinä kahvia. Juu. Sitten tämmösiä pyramideja on yhdessä maassa. Mikäs se maa on? No se on Egypti. Yeah. Vittu, miten mä selitän tämä? Tää on ihan liian vaikea. 5 sekuntia. Tää on ihan liian vaikea. 5. En mä pysty selittämään. No se oli sukupolvi. Joo, se oli vähän joo. Joo, mä en osaa sitä. Aika. Montako pistettä me saamme? We are done. Ja taisit saada 4 pistettä. Oikeasti. Joo, ja tiedättekö mitä? Niistä ruvetaan käymään niinku nyt. Ai vittu. Ai ja paska. Valtaurheilijoita, luistimet. Hallitsija. Valta. Hallitsija, sukupolvi. Onko se joku kuningas? Kuningasperhe. Ei se voi olla mikään muu. Se on pakko olla valta, hallitsee ja sukupolvi. Jep. Pidä sinä pää kiinni. Tai niin, se on joku kuninkaallinen, joka on niinku, ja niillä on niinku tämmönen niinku perhe, sukupolvi. Eikö se ole silloin kuningasperhe? Mutta mikä se on se termi sille? Se on se termi. Kuningasperhe. Tuo kuulostaa täältäkin pitun paskalta, niinku nää animaatio. Se on noin sanat. On. Valta, hallitsija, sukupolvi on aika. Aatelispolvi. 2-1 joo! Voidaan mennä sille. Vastas! Katse kattoon! Ei se välttämättä tos. Hei! Kiitos, että katsoit videon. Tässä selvitetään seuraavaksi, kumpi joukkue voittaa tämä. Mikä on teidän vastaus? Kuningasperhe. Kuningasperhe. Farao. Eli? Aika tiukka. 5 pistettä. Kumpi voittaa ensimmäisen Mysteeri alias -kilpailun? Kiitokset Taktikille pelin lähettämisestä ja onko meillä pisteet selvillä? Meillä on tulos selvillä. Mä heitin nää mestaruuspilähti päälle. Arvatkaa mikä on hauskaa. On 1 pisteen ero. Toisella on 43, toisella 42. Oh my god. Ensimmäisen Mysteeri alias -kilpailun voittaja on... Litmanen ja tuolta! Yes! Ette voittanut. 43. 42. Hyvä ehkä. Teillä oli hullu comeback siinä, kun te veditte 3 täydet pisteet. Me tultiin kyllä tuolta. Meillä oli yhdessä kohtaa täällä tilanne, että teillä oli 15 ja meillä oli 6. Jos te ette ole vielä ottanut jätkiä vaikka Instagramissa seurantaa, ota haltuun Tuomas Monkkonen sekä Olli Litmanen. Kiitokset
Taktik ja käy ostaa oman mysteerialias kaupasta. Me nähdään viikon päästä arkipäivänä. Viikonpäivänä. Se on moi! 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 Moi!